Päivän voittaja on eniten tehtävissä voittopisteitä saavuttanut pelaaja. Onnenpyörän voittaja kilpailee voittopalkinnosta. Jos pelaaja voittaa ohjelman kaikki tehtävät, tavoittelee hän superpalkintoa. Aihe elokuva. Ja Anne, sinun vuorosi aloittaa. $300. 100 ja konsonantti. P niin kuin Pekka. P niin kuin Pekka. 1 syttyy P. Siellä. $400. K. K niin kuin Kalle. K niin kuin Kalle 2. R niin kuin Ritva. R niin kuin Ritva 2 kappaletta. Ja elokuva oli aihe. $200. L niin kuin Lauri. L 1. 1. $700. D niin kuin David. D niin kuin David 1. Kyllä. No jännähän tämä on, 700. N niin kuin Nukke. Nukke, nukke, nukke. Ei ole nukkea. Ei ole nukkea. Ja Antero, sinun vuorosi. No painu nyt. Kiitos. Noin 700. Kirjain. M niin kuin Mike. M niin kuin Mikko 2. 2 sieltä löytyy. Ja jatkat. Vai? Jatketaan. Joo. Ja mistä? $800. Otetaan T niin kuin tango. T niin kuin tango. 4. 4 teetä. Selvä. Ja seuraavaksi Antero teet. Vielä pyöräytät. Pyöräytät. Ah, 700. 700. H niin kuin hotelli. H niin kuin hotelli. 1. 1 hotelli. Mikäs siinä? Kyllä se yleensä riittää. Ja mitä on seuraava? Kyllä vielä pyöräytät. Vielä pyöräytät. Ethän sä mitenkään rosvoa toivo. Et varmaan kai kukaan muukaan varmaan 200 pistettä tulee. Konsonantti. V niin kuin Victor. V niin kuin Victor, 1 Victor. Ja arvaatko, ostatko? Vielä. Vielä vaan pyörität. Niin. Mä olen todellakin pahoillani, Antero, mutta nyt sinun pisteethän meni ihan mukavat tämän tehtävän osalta tietenkin ainoastaan. Ja Erja, jatka elokuva. Haluatko pyöritätkö? Pyöritän. Joo, ja vähän voimaa sitten myöskin käytätkö? Kiitos.
250 pistettä. Erja, sano se. S niin kuin Siiri. S1. 1 S. Saako ratkaista? Sinä tietenkin saat ratkaista. Tähdet kertovat, komisario Palo. Oikein. Tehtävän oikeasta ratkaisusta olet voittanut puhelinvastaajan arvoltaan 800 markkaa. Voittotehtävässä Annelle annetaan valmiiksi 3 konsonanttia ja 1 vokaali, joista tehtävässä esiintyvät käännetään esiin. Sen jälkeen Anne valitsee 2 konsonanttia ja 1 vokaalin, joista oikein arvatut käännetään esiin. Tämän jälkeen Annella on 30 sekuntia aikaa ratkaista tehtävä, ja mikäli hän ratkaisee tuo tehtävän oikein, hän tavoittelee 1 henkilön 1 viikon matkaa Bahia Felisiin Gran Canarialle arvoltaan 3100 markkaa. Konsonantit ovat Kalle, Niilo, Tauno ja vokaali Eemeli. E niin kuin Eemeli. Ja Tiina, kipi kipi, käännetään kirjaimet esille. Ja Anne, 2 konsonanttia. L, niin kuin Lauri. L niin kuin Lauri. M, M niin kuin Mikko. Mikko. Ja I. Ja I niin kuin Iita. Aivan oikein. Ja siellä syttyvät taululla. Tiina, käännä noin esille. Ja I oli siinä. Ja nyt sinulla on 30 sekuntia aikaa. Aika alkaa nyt. Aihe oli musiikki. Musiikki. Puhelinlangat laulaa. Puhelinlangat laulaa! Sieltähän se tuli. Hyvä, Anne. Onneksi olkoon, Anne, olet ratkaissut tämän tehtävän ja olet voittanut 1 henkilön 1 viikon matkan Bahia Felisiin Gran Canarialle arvoltaan 3100 markkaa. No niin, onneksi olkoon, Anne. Kiitos. Ja tuletko sinä vielä toisen kerran meitä tapaamaan? Juu, kyllä. Ennen kuin lähdet matkaan? Kyllä. Selvä. Hyvä, ja onneksi olkoon. Kiitos. Kiitoksia seurastanne, hyvät katsojat, ja mehän tapaamme jälleen huomenna perjantaina kello 18.30 täällä MTV3-kanavalla. Siihen asti, hei hei! Hei hei!